Ihan voitte sopia olla niinku mieluummin. Jos mä johdan 3-0, niin FT3. Jos en, niin sitten. On kyllä niinku harvinaisen näköiset finaalit, että on niinku kaksi niinku Tekken 1 -kokoa. Tekken voittaa. Tekken voittaa aina. Legacy ei oo vielä myyty. Nice. Niin. Se oli siis sieltä. Ei breikkaa. Oli se oikees. Tää on meikka kädessä ne huijaa. Ei oo tota. On paha mulle tuolla. On vähän jännä mun mielestä. Kai sillä on joku tuolla. Nice. On nyt mikä setupi. Chippi. Yes! Ei se breikkaa. Ei se breikkaa. Mulla on yksi kommentti siis tai niinku kakkosleikalla. Mitä siellä tapahtuu? Ei maksi. Mitä siellä tapahtuu? Missä se on? Ois tehnyt. F2 soutu. Siinä on niinku mikseri. Joku siinä oli. Mun mielestä se oli niinku rehellinen mikseri. Ja vielä yksi semmoinen. Kai tässä. Siellä on mulla vähän sopeutumista. Nyt on vakava business. Esalla on vielä hattu päässä. Ei oo vielä jäänyt. Joo. Oi. Tota ei sitä kliikaa. Ei se. Jos se osuu, niin se osuu. Onko tää nyt FT3 vai FT1? Vaikka se 5. Pelataan 5. No niin. Ei oo kiire. Plus Bonari. Bonari vielä tietysti. Finaalin Bonari joukko. Niin just. Hieno konversi. Judofi. Oho. Ei, nyt se käyttää. Perinteinen lasaus. Mulla ei tuossa mitään komboja. Oho. Turnauspaineet. Mikä siellä? Oi. Haetaan sitä yksi ykköstä sitten. On aika kuuma täällä meinaa. Oi. Ei tullut se VR3 sieltä. Olis tulos, mutta Me kuuntelin nappuloista, että nyt kyllä meidän tulee jotain. Tää on toi perus, että rakeaatti syö itse. Grande finale. Tilanne 1-0. Top 8 pelaajista katsomassa. Ja hei! Mä tulla tänne pelaa meidän kivan raketin. Ois ollut rehtipeli. Vittu! On se hieno. Tai 3-1 kunnioitetaan täällä näin. Mä luulen, että tulisi pelaajista. Toi onkin 8 euron kyyti.
Oho. Joo, Vassilla pystyy jo otetaan noin. Sit se on tonne. Sekunti, ei tuu koko. Oi jumala tuo chipin määrä. Mitä vittua? On niin! Ei osunut pinteen käsiin. Tulee se, ei tää blowout. Ei oo yksi. Saatamme vaihtaa taas hakea. Kestää hetki. Laitan vaan. Ei saanut... No joo. Vesalla on jo kalja, ei se tarvitse. Niin me unohdettiin vaihtaa se ekas. Ai pitääkö se koko ajan vaihtaa? Jos halutaan vetää ihan liigon säännöillä, niin joo. Karkanen päättänyt. Joo on. Joo on. Voitti se viime asu. Showcase. Joo. Showcase stage. Se voittaa Installakin. Neuvostella mukaan. No. Perfektillä vaan, nyt alkaa herkkua. Metagamer. Nyt alkaa herkkua. Musta nyt tuntuu, että nykyään Yosimitsu tekee Hatsukasta yhtä. Se on hyvä näin. Älä tässäile Mitä se pelkää? Ja sehän menee seinälle ja koko video jatkuu. Nautiskele vaan. Oli Saipoon vähän huono. Hän tehdään. Siinä on ihan hyvä okei, eikä ne pitäis pinnaa. Ei siinä ei oikein kerki. Pieni vaja. Ei oikein kerki. Se on niin hyvä tuo Paulin tuo VR2, kun se saa... Mitä se lautaa? Missä? Ui! Niin joo. Mikä canceli? Oi, mitä? Jos sinne arpaa. Let's go! Ei noin sattuu. Feikkaa väkinkami. Mitäs se jatkuu? Joo, let's go! Hei, missä mä oon? Oh my god! Oh what? Ai! Mitä tää menee ihan pelottavaksi. Noniin! Vittu mikä raapiminen kyllä. Patkani du. Kuka kannattaa Joensuuta? Joku rotilee. Ei mitään togista, niin aina siellä. Kuinka flash? Nonni. Se on paljon damagea tää seinällä siinä. Vittu tuli väärä. Kötkän shittiä. Yes, let's go! Kukaan päälle in. Hyvä rage niin sanotusti. Näyttää ollenkaan. Hyvä rage. Ja tulee muuten paljon damagea. Ai jumala, ota puolet pois. Oi, missä jatkoi? Ai se kuoli siihen. Mä luulen, että sä teet sen jatkon siihen. Mä nyt vaan lopetin pelaamisen. Vittu. Okei, joo. No, semmonen. Teampotit katoo johonkin. Oho. Se on eri tärkeä. Oi. Saattaa kipeä. Onko se siinä? Ei. Pikali. Let's go! Ai. 1-2. Vai 2? Tässä on niinku vasemmalla. Judopi. Mä näin lauseen PS. Oi, siellä meni. Ei mästä, kun toinen on maassa. Oi, toi oli vaikea kombo heittää toi.
Max Dagerolle. Ei kannata vetää. Sieltä oli. No niin. Sieltä. Se on hyvä siinä. Let's go! Joo. Ja siis ainakin sitä siis se ei oo. Muutama tavalla se ei oo mitään. Se iskee vielä tarvitaan alle. Se onko niinku 8 Tuli vaan tekemään. Luova vetyy. Ui, hyvä puoli. Katsoo. Ois voinut olla vaarallinen tilanne siinä. Ui, hyvä. Tosi arvoja. Joo, sitä melkein vaan alkaa mässää. Se on se juttu, missä ei kannata siitä. Joo. Se on kyllä totta, että se mässää. Vuoron perään. Mikä on toikin liikaa? Vitun pitkä koipi. Ei päästä paljon. Joo. Se on vähän. Täällä tuli. Nyt meillä on vähän sitä vitoinen, koska joku keksi. Ei kukaan keksi, että... Ihan finalistit itse. Antaa finalistien päättää. Okei. Aloitan huomesta. Ei tässä nyt niin kauan me. Molappi alkaa nyt. Eiks niin Tome? Come on. Ei nyt tässä ole bracketti. Ei oo resetti. Jos saa niinku sitä kompensoimaan. Ei joku kun on singleiling, niin on vaikea loppu rakettiin sitten. Nyt on niitä hyviä dukkeja siellä kyllä. Rehti työmies tää Pauli. Työmies. Oi, hyvä! Niin. Kaikki se Wolfram tulee takas, katon nyt sitä. Näköhän tää oppi. Se on se. En mä tiedä paljon toi on blogissa. 12. 12. Kaikilla muilla Tässä on 13 vai 4? Se on 4 vai 3? 3. Paulin shoulderi on myös launchissa. Se on vähän vaikea hyvä. Oi, mitä tää ei vielä. Noin. Ja siis sille ei voi kausta. Honest. Se on taas se. Ei löydy kyllä se. Ok. Ei löytynyt. Se on se. Jos toi 3-1 on jotenkin vähän hankalaa niinku ball-carryna välillä. Sen takia, että sitä ei saa sitä niinku ihan 2 Nyt seistä. Hyvä kohta. Nyt tanssitaan täällä jo. Painona. Tämähän mulle jatkuva tuli. Soensuun mies tuli paikalle. Ja se, okei. Kävin kyllä. Täällä toi on. 2. Vittu mikä haha. Mässä tee. Mä koitan Stefan. Ei vaan voi Stefan. Let's go! Olisiko meillä 1? Ei. Ois mennyt. Niin, on hippa vielä. Just Yoshi siinä. Tää on 3-1. Mutta Tomelta tulee nyt kohta niinku jotain tähän, koska eihän Helsinki näin voi käydä. Miettikö nää Tekken 1 hahmot, millä ei oo yhtäkään Tekken 1 liikettä? Oi mikä luku! Oi että.
Vuorten. Nyt kun mä ajattelin, että se ei oo se, niin se mun mielestä olla vielä hauskempi. Siellä on Mikä se Se tuu sieltä. Mikä oli kansali? Paino pois. match point. Älä kokeilla, että krussaako souli. Onko kalja preferenssejä? Missä me tässä niinku kilpaillaan? Mikä kalja sieltä tulee? On se auraa vai on se joku? Kuparilainen. Saakohan täältä kuparin? Kookia. Ai. Sieltä kannettu. Se on jänniä. Vähän miksauttaa. Yrittää niinku tehdä tämmöistä jänniä juttuja. Tässä on tällä oikein sitä tautaa. Tätä on yhdessä. Oi. Pelottavia vippejä tulossa. Siis Esakin Space Out Game on kyllä ollut kova. Kato nyt totakin. Siis Revulla. Ei voi katsoa. Se on joku 26. Minä? Ei kukaan puli tuota liikettä. Mitä vittu? Tervetuloa Helsinkiin. Ja se nyt tosi. Nyt lähtee! Ai se sattuu. Se voi sattua. No niin, kato nyt, se on siinä. Lyödään vaan. Kyllä Bredden batteri. Let's go! Nice. Vähän jo pelottu. Järkevä liike. Sillä ei... Mitä se rimppuilee siellä? Ei mä vittu aio pokata. Oli vähän hankala tilanne, piti tehdä vähän jo niipiriin. Dika miksi? Ai. Tärkeintä rimpuilla hetki. Se on ihan rimpuilla se lopussa. Joo, kyllä. Joo, okei. Se ei yhtään. Mikä vittu järki tässä hommassa liikkeen? No niin. Joo, siellä on lavalla. Onnistaa, että on tekee jotain, kun ne haukkuu toista kilpaa. Se on se niinku Tässä vaan ihmetellään Haradan valintaa. kaikki muut hahmot on epäreet, ei pääse Suomeen. Oi, siinä oli hieno. Let's go. Kyllä se tulee. Se on kyllä tässä liike, joka on tullut vuoden Tästä 2015 lähtee jälkeen. Se ei momentum. kyllä Oi, ei kunnioita sitä niinku BB4 Gamingia. Ei tässä pelissä. Se oli ihan hidas. Oi, onko se siinä? Ei oo. Nyt tulee Classic Mike. Let's go. Joo. Jaksaa möydä. Tervake. Oi! Yes. On se hyvä dude. Siellä haetaan. Oi! Yes. Katsomme. Eikä mä osta sitä kaljaa. Ei se on minä tarvitsen. Ei hätä. Vai oisko se parempi? Tehdään se molemmat. Se on plässi loppu.